Ja näin lähtee käyntiin One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään opetusosuudessa Esa Juutilainen puhuu kristityn kasvusta. Sitä ennen näemme One Wayn Kiinan työstä kertovan filmin, jonka ovat tehneet Irmeli ja Miika Kojonen. Kiina on vaikuttavien vastakohtien maa. Esi-isien traditiot ja ikivanha kulttuuriperintö sekoittuvat kiehtovalla tavalla 2000-luvun teknologiseen muutokseen ja talouskasvuun. Samalla maassa eletään voimakkaan hengellisen murroksen aikaa. Tiimimme asuu Hutongin, perinteisen asuinalueen laidalla pienemmässä hotellissa. Kiinalaisväestön arki tulee siellä lähelle. Matkan aikana saamme kokea monia ihania kohtaamisia paikallisten kanssa ja tunnemme kouriin tuntuvasti, miten esirukoukset kantavat meitä. Käymme tutustumassa kiellettyyn kaupunkiin sekä Kiinan muuriin. Muurille noustaan eräänlaisen hiihtohissin kyydissä, mikä on hurja kokemus ainakin osalle meistä. Hissikyydin aikana pudotusta on jalkojen alla useita kymmeniä metrejä. Muurin laelta avautuu vaikuttava näkymä vaikeakulkuiseen vuoristoon, mistä muinoin alkoi Mongolia. Kiinassa eletään voimakasta hengellisen murroksen aikaa, ja jano Jumalan sanaan kohtaan on kova. Kun tiimimme vierailee Pekingissä seurakunnassa, iloitsemme nähdessämme paikalla niin runsaasti nuoria. Tutut sävelet toivottavat meidät tervetulleiksi. Pekingin liikenne soljuu ruuhka-aikaan kuusikaistaisilla moottoriteillä verkkaisesti eteenpäin. Pilvenpiirtäjien huiput piirtyvät vaikuttavina silhuetteina horisonttiin, kun matkaamme Pekingin laitamille. Voimakas talouskasvu ei kuitenkaan hyödytä kaikkia. Täältä löytyy myös niitä, jotka ovat tipahtaneet kyydistä. Kauniit satamat lastenkodilla hoidetaan vanhempiensa hylkäämiä lapsia, joista useimmat ovat vammaisia. Kun One Way Mission aloitti työnsä täällä muutama vuosi sitten, kuka olisi aavistanut, millaiseksi se tulee muodostumaan? Lastenkodilla eletään ihmeitä todeksi. Kotia vetää sydämellinen uskova aviopari Jean ja Paul, jonka Jumala johdatti One Wayn yhteistyökumppaniksi Pekingissä. Hoitajatytöistä monet ovat ehtineet kokea elämän karun puolen nuoresta iästään huolimatta. Täällä rakkauden ja huolenpidon ilmapiirissä he saavat rauhassa eheytyä. Ilmapiiri ja perheyhteys kodilla on läheinen ja turvallinen, ja kaikki ammentavat siitä voimia. Nuoret hoitajat kokoontuvat aamulla ennen lasten heräämistä yhteiseen rukoukseen ja ylistykseen. Myös iltahetkenä kokoonnutaan sanan äärelle. On aamu ja lapset heräävät pikkuhiljaa pinnasängyissään.
Aamutoimien jälkeen seuraa aamupala. Tämä poika on nimeltään Boas. Hänellä on synnynnäinen sydänvika. Kun hän tuli lasten kodille, hän oli 1 vuosi ja 2 kuukautta vanha, mutta painoi vain 2,5 kiloa. Pojan tilanne oli todella vakava. Hän oli kuolemansairas. Lastenkodilla olisi tuskin uskallettu ottaa häntä vastaan, jos olisi tiedetty, miten heikossa kunnossa hän oli. Boaksen hoitaminen oli todella vaikeaa, sillä hän ei jaksanut edes syödä paljoakaan. Hoitajien oli valvottava alkuun hänen tilansa herkeämättä kellon ympäri. He luottivat kuitenkin siihen, että koska Jumala oli johdattanut Boaksen lastenkodille, hän olisi myös voimallinen parantamaan pojan. Kärsivällisesti he jaksoivat yrittää päivästä toiseen. Tänä päivänä Boas on paljon vahvempi ja paino on noussut. Boaksen selviytyminen on vahva rukousvastaus niin lastenkodin henkilökunnalle kuin esirukoilijoille Suomessa. Kun Boaksen paino on noussut riittävästi, hänet on tarkoitus lähettää sydänleikkaukseen. Kauniit satamat on saanut uudet valoisat tilat. Muurien suojaamalle pihamaalle on muokattu runsas kasvimaa, josta saadaan puhtaita antimia lasten ja hoitajien ruokapöytään. Avarasta leikkihuoneesta pääsee suoraan pihalle, jossa lapset ulkoilevat päivittäin. Nytkin sää on aurinkoinen ja ulos pitää päästä. Pienet jalat sujahtavat tossuihin. Lapsia katsellessa sydän täyttyy kiitoksella. Nämä pienet ovat juuri heitä, joista Jeesus sanoi, katsokaa, ettette väheksy yhtäkään näistä pienimmistä. Täällä he saavat kokea rakkautta ja huolenpitoa, kunnes pääsevät rukousten saattelemina adoptiolapsiksi perheisiin. Vanvein suomalaistiimille juuri lastenkodilla käynti on matkan mieleenpainuvinta antia. Saamme tutustua lasten arkeen. Osa tiimiläisistä on toiminut jo 1 vuosi kummeina lastenkodille. Heille vierailu merkitsee vahvistusta kummikutsumukseen ja esirukoukseen. Lastenkodilla vallitsee lämmin ilmapiiri. Lapset tulevat pian läheisiksi hoitajille. Ja oma haasteensa onkin se hetki, kun lapsi pääsee adoptiokotiin. Jeanilla ja Paulilla on tapana kutsua adoptiovanhemmat kodille useammaksi päiväksi tutustumaan lapseen ennen varsinaista muuttoa. Käytäntö on osoittautunut hyväksi sekä lapsen että adoptiovanhempien kannalta. Hoitajat kaipaavat myös lasta ja siksi tällainen pehmeä lasku on heillekin helpompi. Silti hoitajat kertovat, että he itkevät jokaisen lähtiään perään. Kauniit satamat lastenkodin kummit eivät saa nimikkolasta, sillä lapset ovat kodilla vain siihen asti, kunnes heille löydetään adoptiokodit. Kuitenkin aika, jonka lapset saavat täällä olla, voi olla ratkaiseva myöhempää kehitystä ajatellen. Useimmilla lapsilla on suu- tai kitalakihalkio ja heillä voi olla myös sydänvika. Lapset pääsevät leikkaukseen, mikä edesauttaa normaalia kasvua ja kehitystä.
Kaikki tämä vaatii kuitenkin varoja ja alttiita sydämiä, jotka jaksavat tukea uskollisesti ja rukoillen näiden pienten ensiaskelia. Siksi uusia kummeja ja tukijoita tarvitaan kipeästi. Ja nyt on ohjelmamme opetusosuuden vuoro. Siitä huolehtii Esa Juutilainen. Hänen aiheensa on kristityn kasvu. Kiitos sieluni muun ja koko voimani. Kiitä pyhä nimeä. Älä unohda hyvyyttä, Herran nimi. Filippiläiskirjeen 3.14 Paavali sanoo siitä, että kunhan me vain vaillamme samaa tietä, mihin saakka olemme ehtineetkin. Et se, että tärkeintä ei ole se, että kuinka nopeasti me ollaan edetty hengellisessä elämässä tai kuinka pitkälle me ollaan päästy, vaan se, että me vaelletaan sitä samaa tietä. Ja kun mä oon ajatellut sitä, että mikä on se tie, mitä me vaelletaan, niin ainakin omassa elämässä mä koen sen, että se on se Jumalan armo, jossa Jumala meitä kasvattaa ja vie. Ja tällä tiellä Jumala meitä vie eteenpäin. Kun ihminen syntyy tähän maailmaan, niin jokainen ihminen on hyvin avuton. Kaikki pienet lapset on täysin muiden ihmisten huolenpidon varassa. Ja samoin on ihminen, kun ihminen tulee uskoon. Me ollaan niin kuin vastasyntyneitä lapsia, kun me ollaan tultu uskoon. Me tarvitaan sitä, että meitä ruokitaan, että meistä pidetään huolta ja me tarvitaan turvallista kotia. Ja tähän hengelliseen lapsuuteen liittyy samat asiat kuin tavalliseenkin lapsuuteen. Pientä lasta ruokitaan ruualla, häntä hoidetaan ja perheessä toimitaan vauvan ehdoilla. Sellaiset ihmiset, kaikki joilla on omia lapsia, niin tietää, että silloin kun lapsi on syntynyt sinne, niin siellä perheessä toimitaan sen vauvan ehdoilla. Ja se on joskus aika mullistavaa, kun perhe-elämä muuttuu niin radikaalisti. Mikään ei ole enää niin kuin ennen. Viimeistään silloin vanhimmista pitää tulla aikuisia. Ja aikuistuminen tarkoittaa sitä, että ei enää eletä itselle mieliksi, vaan me joudutaan elämään toisten ehdoilla. Me ei voida enää elää niin kuin sieltä olla nautintoja etsien ja hauskanpitoa etsien, vaan meidän täytyy suhtautua elämään sillä tavalla, että me luovutaan omista tarpeista sen vauvan hyväksi. Tässä toteutuu perheen päämäärä, lasten synnyttäminen ja kasvattaminen tähän maailmaan. Perheen päämäärä on se, ja niin seurakunnankin tehtävää. Monesti onkin niin, että kun se tietoisuus, että perheeseen syntyy lapsia, niin se antaa niille vanhemmille motivaation aikuistua. Mäkin olen näkemässä sitä, kun mun keskimmäinen poika saa kohta ensi kuussa tai kuukauden kuluttua suunnilleen lapsen. Ja se on meille ensimmäinen lapsenlapsi. Ja on huomannut sen, että miten näissä nuorissa niin kuin näkyy se, että se aikuistuminen, semmoinen elämän vakavoituminen. Se on mielenkiintoista katsoa sitä sivusta, että niin, kun on vaan hauskanpito ollut sihasti mielessä, niin joutuukin ajattelemaan, että nyt joudutaan elämään muilla ehdoilla. Tietoisuus siitä, että pian lapsi syntyy, saa nuoret aikuiset kasvamaan aikuisiksi. He ottaa vastuuta elämästään ja alkaa valmistautua siihen, että lapsi syntyy. Ja myös seurakunnan
tehtävä on synnyttää lapsia tähän maailmaan, ruokkia ja kasvattaa niitä. Vain semmoinen seurakunta, missä on kypsiä aikuisia, voi synnyttää ja kasvaa terveellä tavalla. Mikään ei anna meille suurempaa näkyä tästä aikuisuudesta kuin se, että jos meillä on näky sielujen voittamisesta, ihmisten uskoon tulemisesta ja herätyksestä. Jos meillä on semmoinen näky, että Jumala antaa herätyksen, niin me ymmärretään se, että meidän pitää olla itsemme sitten valmiita siihen, että me ruvetaan hengellisiksi isiksi ja äideiksi näille uskoon tulleille ihmisille. Mä oon nähnyt senkin, miten seurakunnassa on ollut herätystä ja seurakunta ei ole ollut valmis ottaa sitä vastaan. Ja mä tiedän sen, että se kyllä vaatii seurakunnalta ihan samalla tavalla kuin perheessäkin ihmisiltä uhrautumista. Ja se, että jos meillä ei ole semmoinen, että meillä on valmistauduttu siihen, niin se on katastrofi, kun ihmisiä tulee paljon uskoa. Mullakin on ollut näky 30 vuotta siitä, että Jumala antaa herätyksen. Ja jotenkin koko ajan se polttaa enemmän. Ja mulla on se semmoinen usko, että se on hyvin lähellä. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän täytyisi valmistautua siihen, että me otetaan niitä ihmisiä vastaan. On tietenkin niin, että meidän pitäisi aina asennoitua niin, että me ollaan toisille ihmisille, jotka on vähemmän aikaa uskossa, hengellisiä isiä ja äitejä. Mä rupesin ihan kerran miettimään yhtäkkiä sitä, että ihan niin kuin sattumalta, vaikka ei se nyt varmaan pelkkää sattumaa, mutta tällä tavalla sattumalta tuntuu olevan niin, että mun elämässä eri vaiheissa on aina ollut joku ihminen, jolle mä oon saanut olla hengellinen isä tai äiti. Joku ihminen niin kuin joutuu siihen mun vaikutuspiiriin, jota mä joudun sitten hoitamaan, jonka kanssa mä joudun rukoilemaan ja viemään hänen uskoelämään eteenpäin. Ja se on hirveän antoisaa itse asiassa. On hyvä muistaa, että lapsilla on oikeus olla lapsi. Niin kauan kun ne on pieniä, niin niillä on oikeus siihen. Kukaan ei naura, kun lapsi lähtee kävelemään. Me ajatellaan monta kertaa sitä, että kun ihminen toikkaroi, yrittää jotain uskon elämässä saada jotain saavutuksia, niin me helposti niin ei uskalleta tehdä asioita, kun me pelätään, että muut nauraa. Mutta kun me ajatellaan, että pieni lapsi lähtee kävelemään, niin ei kukaan naura sille, kun se kaatuu. En mä ainakaan tiedä ketään sellaista ihmistä. Mutta se, että kun uskovainen haluaa lähteä niin kuin kokeilemaan hengellisessä elämässä asioita ja lähteä eteenpäin, niin meidän pitää rohkaista vaan ihmisiä. Ja meidän täytyy hyväksyä se, että lapsi on lapsi niin kauan kuin se on lapsi hengellisessä elämässäkin. Ja kun nuori on nuori, meidän täytyy hyväksyä, että ne on nuoria niin kauan kuin ne on nuoria. Jeesus sanoi Pietarille Johannes 21:18, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, kun olit nuorempi, sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdoit, mutta kun vanhenet, sinä oinat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut minne et tahdo. No tässä tietenkin Jeesus profetoi Pietarille hänen kuolemastaan, mutta tämä myös kuvaa sitä, että kun Jeesus sanoi Pietarille, että kun sä olit nuori, niin sä menit minne tahdoit. Ja se kuuluu nuoruuteen, että ihminen niin kuin elää sen oman halujensa ja ilojensa mukaan. Mutta kun ihminen vanhenee, niin tulee semmoinen terve ajattelutapa, että haluaa ottaa vastuuta asioista ja haluaa uhrautua muiden ihmisten puolesta. Paavali sanoi itsestään Galattalaiskirja 2:20, en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Tämä on se päämäärä, mihin meidän pitäisi pyrkiä. Tämä on hengellisen kasvun päämäärä, että me ei enää eletä itsellemme, vaan me kuollaan itsellemme ja eletään Kristukselle. Paavali jatkaa tällä tavalla, minkä nyt elän lihassa, sen elän uskossa Jumalan poikaan, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä alttiiksi minun puolestani. Jeesus antoi itsensä alttiiksi meidän puolestamme. Samoin meidän uskon päämäärän tulisi olla sitä, että me pyritään elämään toisille mieliksi. Ei itsellemme. Roomalaiskirja 15:1 sanoo tällä tavalla, meidän vahvojen tulee kantaa heikkojen vajavaisuuksia, eikä elää itsellemme mieliksi. Olkoon kukin meistä lähimmäisilleen mieliksi hänen parhaakseen, että hän rakentuisi. On tietenkin hyvä muistaa se, että seurakunnassa on aina heikkoja ihmisiä.
on aina niitä, joita vahvojen pitää tukea. Ja toiset on ollut kauemmin uskossa ja toiset vähemmän aikaa, mutta kaikki ei kasva samalla lailla. Mutta meidän vahvempien pitää aina tukea niitä heikompia. Ja seurakunnassa pitää olla tilaa kaikille, kaikenlaisille ihmisille. Meidän hengellisten ihmisten, jotka pitää itseään hengellisinä, niin päämäärä tulisi olla siinä, että me pyritään tulemaan Kristuksen kaltaiseksi. Kun me tullaan uskoon, niin se ei tarkoita sitä, että me tultaisiin hengellisiksi ihmisiksi samalla hetkellä. Ihminen on niin kuin sellainen kolmikerroksinen talo, jossa on henki, sielu ja ruumis. Ja kun ihminen tulee uskoon, niin se lihallisuus ihmisessä hallitsee. Ja sielullisuus on kakkosena ja hengellisyys on siellä pohjilla. Mutta kun ihminen tulee uskoon ja on tullut uskoon, niin se hengellisyys nousee sinne toiseen kerrokseen. Mutta kummallisesti se sielullisuus on vielä siellä ylhäällä. Ja kun Paavali kirjoittaa korintolaisille, hän sanoo siitä, että te olette vielä lihallisia. Ja kuitenkin Paavali puhuu siis uskoville. Sen takia, että heillä on riitaa ja muuta semmoista, että se ilmenee se lihallisuus. Kun me tullaan uskoon, niin meidän tulisi elämässä pyrkiä siihen, että se hengellinen ihminen alkaa hallita ja Jumalan henki alkaa johdattaa ja hallita meitä. Hengellinen kasvu ei ole sitä, että muutetaan itseämme, vaan sitä, että me annetaan Jeesuksen muuttaa meidät. Hengellinen kasvu on sitä, että me kannetaan hedelmää, jota me ei olla itse tuotettu. Johannes 15.4. Jeesus sanoi tällä tavalla, pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei itsestään voi kantaa hedelmää, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Se, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Vain pysymällä Jeesuksessa me voidaan kantaa hedelmää. Hedelmä kypsyy aikanaan, kun oksa pysyy vain siinä rungossa. Ilman Jeesusta me ei voida tehdä mitään. Hengen hedelmät kertoo siitä, että kristityssä on tapahtunut kasvua. Mutta todelliset hengen hedelmät on sellaisia, että muut näkee ne, mutta ei me itse. Jos me kuvitellaan, että meillä on semmoista hengen hedelmää, että me itse nähdään se, mutta kukaan muu ei huomaa sitä, niin silloin se on jotain muuta kuin hengen hedelmää. Yksi uskovainen sanoi tällä tavalla, että kun uskova huomaa omat hengen hedelmänsä, niin hän syö ne. Tässä on semmoinen syvällinen viisaus. Hengellinen kasvu alkaa siitä, kun ihminen tulee uskoon. Jos hän syntyy terveeseen perheeseen, hän saa tervettä ravintoa ja sitten vahvempaa ruokaa. Ensin maitoa ja sitten vahvempaa ruokaa. Ja hän saa turvalliset puitteet, jossa hän kokee olonsa turvalliseksi, niin hän kasvaa itsestään aikuiseksi. Se on ihan luonnollinen tila. Epänormaalia on se, että lapsesta ei tule aikuista. Kasvu aikuisuuteen pitäisi olla ihan normaali lähtökohta. Jos lapsi ei kasva aikuiseksi, niin silloin on kyse kasvuhäiriöstä. On täysin normaalia käyttäytyä, lapsen käyttäytyä niin kuin lapsi ja nuoren niin kuin nuori. Mutta kun aikuinen alkaa käyttäytymään niin kuin nuori tai lapsi, niin silloin on jotain pielessä. Mä olin kerran uimahallissa, kun sinne tuli semmoista niin sanottu Perttulan poikakodista, semmoinen poikaryhmä. Ne on semmoisia aikuisia miehiä, joita sanotaan, sitä sanotaan poikakodiksi, mutta ne on aikuisia miehiä, jotka on jäänyt älylliseltä tasoltaan lapsen tasolle. Ja nämä tuli sinne uima-altaaseen, mutta ei nämä sinne aikuisten altaaseen tullut, kun nämä meni sinne lasten altaaseen. Ja niillä oli valtava hauskaa siellä. Ne hyppi siellä ja roiskineet ja vesiroiskut metrien päähän. Ja voitte hyvin kuvitella, että olisi sitä kiva katella tavallaan, mutta kaikki lapset lähti sieltä karkuun. Ei sinne yhtään lasta enää sen jälkeen jäänyt. Ja jossakin vaiheessa sitten se henkilökunta joutui puuttumaan siihen asiaan, että ei tämä oikein toimi. Ja mä oon joskus ajatellut sitä, että joskus me uskovaiset aikuiset käyttäydytään samalla tavalla. Ihmiset, joiden pitäisi olla hengellisiä aikuisia,
niin käyttäytyy sillä tavalla, kun olisi pieniä lapsia. Se ilmenee sillä tavalla, että ei oteta vastuuta, ajatellaan vaan itseä, riidellään mitä pienimmistäkin asioista. Ja mitä ihmeellisimmistä asioista syntyy niitä riitoja. Kadehditaan tai puhutaan pahaa toisista. Kun meilläkin oli 3 poikaa, niin onhan niitä edelleen 3, mutta ne ei enää pieniä poikia, niin se oli jännä, kun lähdettiin jonnekin auton kanssa, niin aina ne riiteli siellä takapenkillä. Ihan aina. Ja sai käyttää kaikki mahdolliset konstit siihen, että sai ne lopettaa riitelemisen tai lahjottua, kiristettyä tai uhkailtua niin, että ne ei olisi riidelleet. Ja mä muistan kerrankin, kun meidän keskimmäinen poika sanoi hirveän vihaisena, äiti, ekku kattoo mua. Ja siitä riita alkoi. Ja just nyt vähän aikaa sitten Sirkku luki jostakin lehdestä, miten joku pikkulapsi oli valittanut sitä, miten automatkalla, että miten toi hengittää mun puolelta. Ja kaikista näistä syntyy meheviä riitoja. Ja kerrankin niin oli sillä, että ne istui meidän pojat siellä kiltistä ja luki lehteä ja yhtäkkiä akuankkoja ja yhtäkkiä vanhin poika keksi jonkun ikivanhan jutun, josta rupesi haastamaan riitaa. Niin mä sanoin, että onko sun pakko nyt ruveta tämmöistä vanhaa juttua kaivaa esille, kun olette niin nätisti ollut tähän asti. Niin Ekku tokas siihen, että no eihän tässä nyt näytä mistään muustakaan riitaa syntyvä. Tämä Esa Juutilaisen opetus jatkuu viikon kuluttua. Nähdään silloin. Siunattua viikkoa. Wow.